No niin, tervetuloa Massikko 61 videon pariin. Nyt pitäisi Pisiplaneetti toimia tässä sitten. Katsotaan, mitä lähtee toimimaan tästä. Pääsin tänne takaisin. Kotetaan tuosta noin. Mennään Pisiplaneettiin. Kello oli siis 19 ja 35. Valotettiin uudelleen. Olen tuossa rekisteröitynyt tuonne sisään siitä sitten tuosta. Se vaatii rekisteröinti. Katsotaan tuosta. Nyt pitäisi lähteä sitten käyntiin. Nyt siinä ei enää ole sitä ohjetta. En muista katsoa. Tuolla on F1-nappula. Katsotaan, mitä se antaa. Antaako se siitä? No nyt se antaa F1, niin antaa tuossa ohje. Nyt me saadaan nyt taas tuo informaatio. Jakke tunkee siihen edes takaisin sitä. Ei mä anneta sen häiritä. Sieltä se on ihmettä, että kytkemättä eikö, että ei tänne ole A-jakkeja kytketty. Ei. Kai se kytkemättä on. Makkopakki. Mappin saa ML. Tän saa ilmeisesti aina tänne F1. Tänne apuohjelma tuossa suu. V ja A ja S ja D on varmaan sama kuin toi Movet. Luultavasti. En tiedä miten tää toimii tää peli. En oo koskaan pelannut tätä. No nyt se saa pois. Nyt mä ollaan täällä. Saaks tästä kääntää? Pystyykö tästä niinku kääntyä tänne? Hiireetäkö tykyy paremmin? Tässä voidaan, joo, tästä pääsee kans tänne kävellä. Ja pääsee tosta eteenpäin. Miksi edes pääsee eteenpäin? Siinä on joku seinä. Miksi mä pääsen seinästä läpi? Ei pääse seinästä läpi. Miksi mä pääsen? Onko siinä joku seinä? Mitä täällä on? Vettä. Ja nyt otti vettä. Mitä? Mites tapahtuu? No, onkin koossa siellä. Mites täältä pitää tehdä sitten? No se on siellä nyt. Saa tätä kalaa. Ai ai. No niin, eihän se... No. No niin. Tää joku koho onkin tästä, millä tän saa ylös sitten tän. Ja vetää tuot sitten, kun joskus kun se kala söis. Ja siis me rantaamaksi, me pystyt kävelemään lähemmäs rantaa. Ohojaa. Tästäkö sitä sitten tehdään tätä? Odotellaan, jos se kala joskus söis olematta. Ei se olisi siimaa siinä, että miten tästä niinku mitään saa. Pitäis mun tuijottaa tota sitten tota kohoa tuolla. Eikö mulla mitään muita vehkeitä, niin pitäis mun ensin saada tässä joku kala. Mitä edes kala syö. Vedä se tänne. Ei, vedä nyt. Ei tullut mitään. Mistä mä näen, että mitä se pitää sisällään toi? En mä näe tossa mitään, tonne pitää heittää. Tuolla. No niin, menikö se liian lyhyt? Jaa. Mikä toi sininen tossa? Ei tota heilutellaan tällaista. Mikäs kalan? Tommosen kalan sai. Mitäs siinä? Mitäs sitten? Saanko jotain pisteitä siitä? Mitäs nyt? No niin, mene sinne takaisin. Ei tullut mitään. Ei tästä mitään, kun ei näe edes pintaa. Mitä mun pitää tästä niinku tehdä? Ei harmaan taavistu. No mä pelaan tähän aikaan. Jäs leipä tuvalla. No tämmöstä nykymistä tää. Ei auttanut mitään. Mistä saa niinku... Joku onkin täällä, mut eihän saa syöttiäkään täällä. Tyypi vaan, mikä täällä on syöttiä?
ei tullut mitään. No niin, sinne vaan. Jokee. Pitäis mun vaan odotella sitten. Sinne. Mä heilutan tätä tällä siuttain. Ei. Kato, mä sain kala. Mikäs se on? 18 senttiä pitkä joku kala. No niin, mitäs tästä sai? Siuttaa heilutella. Mä en tiedä mitä muuta keksit, jos mennään tänään. Minkä sai tommosen kalan? Minkä tää on? Tässä on mun pisteet. 3 on pistettä tähän mennessä. Sit kun pääsen tonne, saa jonkun ilmeisesti. No niin, mitäs se I-pisteen? Mikä on I? I. Ahaa, joku tämmönen. Sain tommosen palkinnoksi, tommosen 25. Ah, jotain matoja sain ensimmäisen kerran. Mitä mä tiedän? Roskiivät matoja. Okei. Paloja ja matoja. Mitäs, miten te käytetään? Ei tarvitse. 66 metriä siimaa ja tuossa on taas välineitä. Ei voi käyttää. En tiedä. I-kirjaimen takaisin. En päässyt I-kirjaimen takaisin. Millä mä pääsen takaisin? Enteri. Enteri. Nyt on helppi. Auttakaa. Pääsin pois. 2. Tuo on
on pakko ostaa tämmönen. Ostetaan sitten 12 euroa, en tiedä mitä tää tehdään, mutta tänne tulee tämmösen ojeen. Ajetaan tosta. No, V-A-S-G, mennäis mä tänne. Kestääks tää muka? Mitä mä tein? Meillä nyt läpi tästä vai? Nyt se heittää, tää keskee taas heittua päin alkoholle. Tonne heitetään. Hei, mitä sitä tehdään? No, mennään nyt pois siitä. Mä näen mitään. Vaikeet on tää kalastaminen. Näinkö sit kalastetaan? Heilutaan tässä edes takaisin, että tää ei nouse. Oi oi, joku tipahti. Oi oi, mikä on oo? Oo. Joo joo. No. No, oo pois. No, mä tiedän. Se ei sanna. Mä en jopa en oota. No, on se nyt niin. No niin, nyt se on. Ja 50 senttiä pitää mennä. Aina se oota niin kauan, että se on tossa 50 senttiä. Noni. Nyt se antaa se itseä. Sinne meni. Mitä en tiedä, mitä tässä saako tässä. Nyt se taas heiluttelee. Nyt syö jo. Haluan kalaan. Nyt tähti liikkuu. Ei hätä mitään tullu. No heitä se uudelleen sinne. Noin. Se sen tietää, koska se syö. Ei se nyt onnistunut. Uusi heitto. Täydellinen heitto. Niin, vasta isku. Tuleeko se iski? Täydellinen kala, ohi joi 600. Miksi mä panen GP:tä? Mitäs? Miksi sinne GP laittosi? Eurooppaa. Minä otan tonne. Minä otan Viroon.
tästä pelistä. Tämmöisessä paikassa jouduttiin tämmöiseen paikkaan kuin rantaa. Ja tänne. No niin, nyt saatiin se sinne. Pidetään se sinne. Mikä tää... Mikä tää tämmönen tässä on häirittämässä? Tyhmä ruutu tossa, mitä ei saa pois varmaankaan. Oi joi, kun putosi. Eikö tuees nyt tänne? Saat joku pikku sintti täältä. 173 grammaa, niin tän saa pois tästä. Et saa millään tästä alaspäin. No ei sitten. Tää on jotain kilpailijoita sitten. Ei kai, onks ei tää mitään maailmanpeli on. Ei mä usko. Täältä on Antrelli 2017 ja... Ei kai täältä sitten, onks tää joku... Mä luulen, että mä yksin pelaan tää. Tää on jotain... En tiedä. Tää MS, Erik, GG, Pelate, Pelppi, Joineli, Kakjak. Häh. Ilmeisesti tää on sitten muita pelaajia. Mutta ei. Mä luulen, että mä saan yksin tätä pelaa, mutta ei tää olekaan niin yksin pelattavissa. Onko tää monin peli? Tää vähän vaikuttaa semmoseen. No ei se kyllä tosta onnistunut. Sinne vaan uusi yritys. Huhhuh, mitä tässä tekisi? Toi on edes toi taulu tossa. Tää taulu häirittää tossa. Suvaruuseksi. Tällainen taulu, se saisi olla tuolla ylälaajassa. Mä istuin tuossa puolella, että pidetäänkö näyttää avantusta. Ei, voisiko vetää tuolla toiseen painaa? Asiakki alkaa se huutamaan. Ikävä toi taulu tossa, mä en mä yhtään tykkää tossa taulussa, kun hyvä tuntuu tilaa.
Sami läpiä. Ei tullut mitään sitten. Jossain 8 levelissä, 12 levelissä. Miten tietää tuossa pinnasta, koska se syö? Ei. Ai, joku kala. Joku 127 grammaa sen pikkukalan. No mennään nyt sitten. Onko se keeppi pitää? Mitä se tarkoittaa keeppi? Miten vastikka sai 130 grammaa sen? Tää on näin paljon pelaajia. Kauheesti nimiä lista tossa pyörii tossa. Ne on kaikki pelaamassa tommosessa. Jotain ne kirjoittaa englanniksi sinne. En tiedä. Eihän se tullu mitään. Uusi yritys sitten vaan. Sinne vaan taas. 20 ongelmat, onkimat on jäljellä vai? Noi. Tommonen ratlantti. Mikä tää on? Tää on se tuho. Noin, taitavasti. Taas ei ku tila. Se tarkoittaa kia. No otetaan se tuohon. Onko pikku sinttiä? Tuli se edes kunnon kaloja. Tulee. Mitähän toi tarkoittaa, jos mä panen vaan keekin tosta. Aika hyvä. No eihän tänne vielä vinottaa ne tyhmät pelikalat. Vähän käännäytä tänne, niin se tarttuu sen kiinni tuossa. Näin. Nää pelikalat on tyhmiä. Pitäis mun painaa tosta, niin saa pisteen. Millä tää pesteitä saa? Ei saa aina ottaa tosta. Mä kiristän ton
siimaan ja sitten mä vähän vinottaan täällä, että vähän niinku pidän kireellä sen siiman tossa, niin itse tarttaa se. Siis mä pelikartta tarttuu tolleen, sitten mä vedän tolleen, sitten mä vedän tosta napasta, otan täydellistä, mut mitä tää tarkoittaa tuo realistit ja keepi? Otanko tuo sanakirjas nyt? Ei ymmärrä, siinähän se sätkii se kala. Kala sätkii, saaks tosta niinku itse. Voi kala parka, mitä tarkoittaa realisia kiipi. Mä epäilen, että toinen on laskee vapaaksi ja toinen on. Toinen on sitten, siinähän sätkii nyt kala parka. Missä mä saan näyttää, mitä taas. Kiip. Siinä sä oot sätkinnyt siinä. Tommonen siinä kala. Tämmönen peli, mistä ei mitään ymmärrä. Tässä on ilme, että ostaa välineet parempia. Tää englannin kieli oikein hallinnas, niin keep pitää hallussa, säilyttää hallussa, pitää kaupan ylläpitää. Tarkoittaako se, että pitää kala? Ai niin päin, eikö se meneekin? Onks toi reaalise sitten se, että antaa pois vapauttamista? Mä ymmärrän ihan päinvastoin tää homma. Onneksi on sanakirjankin, ei se vetä. Voi netistä käy kattoo sanaksi. Reaalise. Kaikkia sanoja, että sillä tunne pelissä kattoonkin. Veliase. Saadaan tämäkin video tehtyä. Veliase. Päästään irti. Ahaa, touot toi otetaan, keepit otetaan ja veliaset lasketaan pois. On hyvä tietää. Ei me sitten enää mitään annetakaan. Vitetään kaikki meille. Näin on. 5-2, mitä tarkoittaa? 300. 2,5 kiloa fiskapinki, 309 kiloa jotain. 309, 0,392 kiloa, en tiedä. No, ei tässä sinne takaisin, katsotaan mitä saadaan. Näin, hyvä. Tonne päin, sitten me tätä. Menee odottelemaan sitä tyhmää kalaa, kun se tulee vähän kääntäen eteenpäin. Pikkuin kääntää. Nyt vedetään tosta ja sitten ovella se taikatemppu ja pokkus pokkus, taas on meillä kala. Me pidetään tämäkin kala. Miestään kun oi joo, tuli palkinto. Mikäs tää? Joku Looker Popper palkinto saatiin. No niin, semmonen palkinto tuli. 460, meidän pitää 2,5 kiloa edes kerää kaloa. Siinä paljon se kello on 20.05, puoli tuntia pelattu. Onneksi tää loppuu. Kiristetään toi. Sitten jäädään odottelemaan sitä. Vähän siihen. Vähän niinku tehdään semmos pikkusta. Ei noin paljon saan lyödä. Ei tässä takaisin sinne, ei tässä oikein mennä. 14 matoa jäljellä. Mutta saadaan mennä matokauppaa. Iso kala, näin taitava veto. Taas saatiin kala. Keep, 160 grammaa meillä lisää. Heitä se taas sinne.
Näin saati massikala, 160 gramman kala. Joku on saanut 360 gramman, se on kuin puolikiloisen kala. Aika pitkä toi tommonen. Nyt se vetää tuonne. Taitava veto. No kyllä me ollaan taitavia. Tuosta on suuskala meille pesää. 810 grammaa. Nyt taas aajakki heiluu siellä. Ja ne aajakki häiritä meitä. Mitä se siitä? Mä haluaisin tuon aajakin hyvin hilkuttiin tuo, mutta en mä tiedä miten sen saa pois. Joo. Vissi, mitä vissi. Vissi, mitä vissi, vissi. Tules nyt se kala. Tämmöistä mökkirantakalastamista, kun tää on tämmöisiä pikkusinttejä. No, on isoja kaloja. Eiks niitä pääse näille veleille? Taas joku pikkusintti. Tämmönen salakka, mikä vie. Säyne siitä. Keepillä ottaa itselle. Kilo on koosta, 2,5 kiloa pitää saada. Nyt mennään aika lähelle tuota heinikorajaa. No. Tällä kilataan. Tuolla tehdään vastaesku tuolla. Alkaa vettä satamaa täällä. Kyllä on suunen ranta. Tää on raskasta, kun tuijottaa jotain kohoa. Onkella ollaan tässä. Ei, ei, saatiin. Taas joku sintti. Tämmönen kala. Lue sininen gilli. Otetaan sekin talteen. No niin, me noin tonne päin mennään. Minä tonne mä heitetään se. Siellä ei ole heinikos kiinnittää. Meidän onkin. Siellä taas vähän kireämmälle toi. Se on niin pitkä toi. Siima. Jännä onki. Se ongitaan tämmöseen kelaonkeen. En mä tiedäkään, että kelalla voi onkia. Käyttää tätä tonkimiseen. Ei lähti liian innokkaasti. 10 matoa jäljellä. Sinne lensi. No niin, tässä taas kiristää vähän. Se lähtee liian innokkaasti, ei tunne. Heitä se takaisin sinne. Onneksi ei ole välineitä enempää, niin ei ole mikään ongelma sitten taas se. Mitä Sugibula? Tithrovval, Athlion, RGG 4. Tithrovval. Jotkut pelaa tällä hetkellä, kello on 20.10. Oho. No niin, tules pikkusintti tänne. No ei ollut iso. Toinen. Ei sinne päin. Tätä se. Tonne päin. Oho. Tää on aika pitkä matka. 110 kertaa pitäisi vielä onnistua. Tosta vähän kiristetään tuota. Siimaa. Sit vaan odotetaan, että se lähtee vetämään, sitten saadaan tehdä vastaiskuja ennen kuin edetään se rannalle. Nyt vaan odotetaan sitten sit, että se alkaa vetämään sitä.
Ei onnistunut, olisi pitänyt tein väärin, 9 matoa. Noin, sinne vaan se sitten taas. Olisi pitänyt tehdä ensiksi ilmeisesti se vastaiskuja. Paljon pelaajia tuollakin. Unteri. Andre. Victor Rouvala. Nyt saatiin pikkusentti. 120. Toinen pidetään. Noin kun ollaan heitetty pois, niin ei saatu yhtään pistettä. Tonne heitetään. No, en tiedä. Niin meni. Huhhuh. Tää kakkos. On tää joku toinenkin kakkostaso. Taksi, jos mä käännän tänne. No niin, vedäs nyt ne saadaan tota. Syväs nyt sitä kala. Kala syväs. Syväs sit saadaan kala taas. No niin. Nopeemmin tässä syö kala kuin oikein siellä. No niin, syöppäs sitä kalaa nyt sitten. Siellä ei ole nykiä sitä, että ei nyt toi. Tolleen iskettiin ensin se kiinni. Noin pikkusen jäi kiinni. No niin, 171 grammaa. Vielä kilo puuttuu. Nyt tonne, me vähän tänne. Ja tonne päin. Sinne, ettei heinikos. Ei näin. Ensiksi pitää iskeä se kiinni ja sitten vasta meni ihan väärin. Mä olisin saanut taas jo sen, kun ei päin ollut väärästä napusta. Väärästä napista. Nyt meni hyvin. 196, vähän pulleempi kala. Kurkkuu en sinne päin, tonne päin, missä ei ole tuota heinää. Siinä heinikko jää kiinni tuo koukuta. Noin. Täällä on ainoa suomalainen pelaaja. Massikka 61, koko ajan muu ei näyttää. Kaikki on ulkomaalaisia. Pandurit ja ketchupit, ei varmaan ketään suomalaisia muuta. Kaikki on ulkomaalaisia pelaajia. Taitavasti heitettiin se taas 143 grammaa kerää. Paljon meillä aikaa vielä. Heitä se sinne nyt. On täällä yksi toikkos tää kalasta. Niin se on kyllä oikees elämässäkin on. Aika yksi toikkos puuhaa se on. No anna kelan nyt sekin vähän kirjelmä. Ei noin paljon. Tää he pöviä konekki. Kelasin liikaa sit.
Ja sopivasti vaan, ettei se ole liian kireellemme. Nyt se riittää. Sitten riittää tämmönen tuskastuttava peli. Oho, kuka jaksaa istua tuo tuntitolkulle? Nuorena istuin kalas. Tuntitolku istui jossain jokirannassa kalastamassa. Tuntitolku istui ja kohonnut. Koko päivää, eikö monta tuntia oli, eikä koskaan pomppinutkaan. Tuo pikku sinttiä saa. Kai nyt tämmöstä tunnin jaksaa pelaa kuukaudessa tämmöstä peliä. Tai puolestus kuukaudessa. Joo. Ei noin innikkäästi edes takaisin sinne, kun ei nyt oikein onnistu kalan syöttämään. No ei sitten. Tohon suuntaan sitten. On tää. Jollain mä jännä katsella noita muitten pelaajien tossa. Sais nyt oman nimensä taas listaan. Puuttuu vielä 700 grammaa kaloja. Aika menee. No niin, tulkaas nyt. No niin, tulkaas nyt sinne. Matoja tarjolla. Noi, nyt vihdoin viimein. 105 grammanen pikku kala. Noi, hyvä kun enää heitetä menemään, niin kun äsken heitin menemään. No niin, vauhtia nyt, että me saadaan. Miten sitten ehtyy? Aina väliin pompotetaan sit tossa, että se pölykala tarjoaa, tai pelikalata tarjottuu sinne kiinni. Mikähän toi Vistrian Piterian Trevasto on? No niin, syömään nyt sieltä mato tarjolla. Mitähän tolleen pompottaa? Tajuavat, että se on elävä mato. Se on elävä mato, etteikö näe sitä? Se elää se mato. Väärin päin, kun piti painaa tosta oikeen puolemman siirinnapusti. Menin painaa vasemmasta, sehän se tuli ylös, eikä tuli vastaiskua peliä. Tää monta kertaa olisin saanut jo, tää olisi jo valmis tää homma, mutta menin paskat. Tää on kylmä. Lähes vetämään nyt se. Nyt vauhtia se. Nyt vedät kuulemma.
Nyt se onnistui tää näppulan nippaileminen. No niin, saatiin uusi kala, 2 kiloa. Ei sinne päin, tonne päin pitäisi olla sitten, ettei me heinikkoa. Mulla se heinikon sisältä saada tässä pelissä, mutta oikeesti pitäisi siis koukku kiinni. Koskaan tässä saa sitten alku aina hankalin, niin saako tästä ostaa sitten parempia? Mulla on, en mun näekään niitä rahoja nyt. 66 metriä, 9 metrin päässä kun ollaan rannasta. Onneksi tässä ei putoa jokeen ilmeisesti. Noin, temppu taas, siis seppi. Sitten on yksi tai kaksi kalaa täytyy saada, sitten pääsisi kolmanteen leveliin. No miten se tarkoittaa? Taitava temppu. Ei ihan riitä. Onko tää onkin paikalla? Tässä onkin, onko tää tän onkin paikankin? Varmaan tässä, ketkä tässä paikassa onkin tällä hetkellä. Mä veikkaan, että se on tän, just tän onkin paikankin. Ketkä tää muita on tällä onkin paikalla. Olevia. Hyvä. Noi, taitava temppu, nyt mä sain sen. No niin, mitäs tapahtuu? No niin, 3. leveli. Mitäs tapahtuu? Pääsen tämmöstä paikkaan. Mikäs tää Store? Ajaa tää jokukaan tämmönen. Mitäs tää on? Kaveri tuppaat. En mä halua sinne. En mä halua sinne. Mistä pääsee pois? Et kuvakaappaa, syyt keskustelu tuppaat. Uutiset. Näytä kaveri, tämmönen tuli. Mistä et saa pois millään tästä nyt? 53 peli tällä pelikerralla 54 viimeisenä, mikä hitto. Eikö tätä saa pelaa enempää? Milläs tästä pääsee pois? No tosta. Cross. Okei, myös pääsee pois. Saanko lähteä pois kalapaikalta? Kävelemään. Mä haluan pois täältä. Mikäs tässä on mennä? Vau, wow, saa vaihtaa paikkaa. Jos mä haittaa tähän. En mä saa vaihtaa sitä paikkaa. Mä saan kävellä täällä. Mä sain sen jo sen määrä. Tää on joku ranta. No niin. Miks mä pääsen tonne? Mitä mä pystyn kävelemään? Mites täällä tapahtuu? Mä päässyt. Ei laske mua eteenpäin. Miks se laske? Se on joku parkkipaikka. Laskeeks se parkkipaikalle mua? Ei laske. Ei sitten. Onko tässä joku raja? Mennään takaisin.
Lammenrantaan. Jumali. Jumali. Täysin kai oli tää paikka. Mitä tästä pystyy niinku... En ymmärrä. Taas. Taas kerran en ymmärrä. Aha. Thank you.
sittenkin, se on koko ajan rahat päälle. Mitähän kaikkea tässä on tullut ostettua eikä tajua mitään. Painelee vaan näitä tässä, niin meillä on semmonenkin tuolla. No ei se mitään, ostellaan ihmetellään, toi meillä on. Mitäs täällä meillä on tää mitään? Kaloilla on saatu. Tämä kalaennätykset vai? Massikko 6.1 lukee. Teksasin susas ollaan. Kalaennätyksiä on tullut. Palkintoa on saatu jo. Ja jakki häirittelee toisen kuulta tähän peliin. Mitä nyt tapahtuu? Peli takaisin. Häh, 45 000 kalaa, ei tarvitse meikäläinen ihan vielä päästä lähellekin. Toppi 100 pelaajalista. Mikä on sitä ennätys? 194 senttinen kala vai? 43 kilonen. Mistä Mudvarden Riverista saatu? Mudvarden Riverista saa 43 kiloisia kaloja. Sai, kuka ei. Thank you.
saa enemmän. Pois kello oli 20:40 40-kiloisia kaloja. Mun toi... No ei nää kyllä oo saanut, mikä täällä on. No. En jokeen mennä kohta. Nyt saa heittää. Millä mä tätä heitän? Mä oon ollut heittää tähän. Mä tulin tähän, mutta mä pääsen heittää. Ei, anna se pah. Millä mä saan sen pimpaimen tästä auki? Millä mä saan sen koneen tästä teillä vai? Mitä? Ei. Mitä 6 minuuttia meni? En ymmärrä. Tee oli joku aika. Next, seuraava tunti ei se ollut se. Millä mä saan ton, millä mä pääsen heittämään, millä mä saan tän homman pyörimään? Millä mä saan pääsen tästä niinku tekemään mappa tuonne? Montakaa mun nyt kontrolle. Ei tapahdu mitään. Tabulaattori. Ei tapahdu mitään. Ei tapahdu. En halua keskustella kenenkään kanssa. Haluan päästä pelaamaan. Ei tapahdu mitään. Millä mä pääsen tonne? Kontrolli. Ei tapahdu mitään. Millä mä pääsen niinku... Taas pannaan sitä F1. Mä en niinku saa tätä peliä toimimaan. Mistä meitä pitää painaa? Otetaan nyt OP. OP. Ei mitään vaikutusta. LK. Plus miinus. Saat kontrolla. Millä mä pääsen... Ei onnistu. Millä vittu mä pääsen tästä pelissä eteenpäin? B. B. Ei auttanu. Höh. Oh no. Millä tää niinku voi tehdä? Miten mä voin tehdä tästä niinku äppä? F11. Ei vaan anna mun tätä pelaa enää. Sekä loppu siihen toit päivään. Mä tulin tänne, että mä pääsisin kalastamaan, eikä tää anna mun kalastaa. Ei anna kalastaa enää. Ei tää anna mun kalastaa. Mä haluaisin heittää tonne nyt veteen, kun kala onkee, mutta en mä saa heittää sitä. Miksi mä saa heittää? En mä saa heittää. Mulla ei ole ruokaa, niin se tos mulla ei ole siinä.
nythän se onnistui. Se oli siinä, kun mulla ei ole syöttejä. No oikeastaan voisi kyllä... Nyt on aika lähellä ja tunti 10 minuuttia mä voin. Mun täytyy vaan lopettaa tää peli. Mulla täytyy olla syöttejä, silloin se onnistuu. Se syöttejä, niin se jännä. Nyt tästä lopettaa. No kyllä on iso kala. Kyllä on iso kala. 68 grammaa. Mitäs nyt ilmoittaa? Jotain säätila on huono. Jaa. Vai semmos? Kai se on lopetettava. Joo, kai se on lopetettava pelaaminen sitten tähän. Miksis mä se... Nyt hävisi se... ranta. No ei se mitään. Mennään tonne tiemaalle tohon. Joku tulee yöpäämään. Kai se on tähän lopetettava tää peli. Onkohan tässä mistään tallenna? Iski. Onkohan mistään tallenna? Statukka. Miten sitä tuota automaattisesti tallentaa? Tai mulla ei ihan sama, että mitä tää tekee. Tai joku. Siitä sitten lopetetaan pelit siihen ja siltä vaan. Tämmöstä oli Wishing Planet tänään ja tunti 12 minuuttia meni tähän ja tämmöset näytti sitten ja tämän videon numero oli siis 755 ja joskus toista jatketaan. No niin, Massikka 61 kiittää seurasta, toivottavasti viihdyttä tämän ihmeellisen pelimme parissa ja kiitos seurasta, näkemiin.